Tervetuloa Jarppi96. No niin, terve kaikille Jupe-kattijoille. Nyt me ollaan päinhuoneessa, herkkiä päinhuoneessa, me vähän ollaan päinhuoneessa. Niin hei, kaikille joka haluaa, ei rihana. Mä en ole tehnyt juonut ketään. Sorry. Mä en ikinä juo. En ikinä mitään juo. Vai? Mä voin tulla tupakkaan. Se ei saa haittaa, se on mikä. Otetaan tämmönen... Hei! Nyt tuli mieleen yksi peli, tuli mieleen tämä. Mä en vielä löytänä. Ai! Vittu! Ei saatana vittu! Thank you.
Savua. Täällä mä oon savukone. Ja mun välillä on, että ei oo hätää, että ei saa, täällä ei palaa mikään. Mun on savukone täällä. Nyt tulee savua. Niin ei voi palaa mikään. Koska mä itse en huomaa, että tuli. Jos savua ei näe tulta, niin mikä voi muu olla? Savukone TKK! Mutta hei, kaikki jätä mitä paska kesä ei voi olla kuin vitulta kesä. Hei, kaikille hyvää kesää. Yhdelleen juuhuttiin liopäkkiä lisää vielä. Ja teen tänä päivänä lisää liopäkkiä. Tänä päivänä vielä. Mähän metsähommiin 10 aikaa aamulla. Tää metsässä olla. Plus, jos mun rakas herättää mun aamulla.
kello ei ollut enkä ole kelloaikaa, kello, enkä ole kelloaikaa, mutta tää editoidaan aamulla ehkä tämä. Editoidaan, niin kalkaa mennä katsomaan ja kaikki ihmiset miettii, mitä hitto tuo, on niin expertti tuo musiikin sanoo. No yks expertti musiikki on tässä vielä nopeasti. Se on sekaapii, ihan on mikään vakoilu. No eihän tätä halua. Yeah.
ei.